okidoki, karvanaamat. Normaalisti ollaan tehty juttuja nyt vaan kirjoittamalla blogiin jotain juttuja ja nyt voitaisiin kokeilla tehdä vähän videosettiäkin. Lähdetään siitä, että idea olisi niinku savustaa ruokaa tänään ja normaalisti se homma yleensä tehdään kuitenkin pöntöistä tai grilleistä tai jollain muulla sähkösavustimilla ulkosalla, mutta nykyään on kuitenkin mahdollista, että sekin homma voidaan tehdä ihan sisällä ja omalla kotiuunilla, niin ja siihen meillä on helpotusta löytyy täältä. Eli sinituotteet, savustuspusseja, niitä on joka lähtöön. Siinä on kasviksille omaa tai vihanneksille mitä haluaa. Perusleppää, mikä sopii kuitenkin kalalle kaikista parhaiten. Ja sitten se mitä me halutaan käyttää tänään on hikkorilastu, amerikkalaista makua. Sopii kalalle ja lihalle ja kanalle, mutta me käytetään tänään pelkkää lihaa. Eli sitten voitaisiin alkaa savustaa ja tässä on meillä se hikkoripussi, mitä me käytetään ja tässä nyt lukee, ei voi epäonnistua, täällä lukee tää puoli alaspäin. Et jos osaa lukea, niin tällä hommalla pääsee pitkälle sitten. Mutta käytetään sitä. Sitten täytyy meillä olla jotain tavaraa sinne sisäänkin, niin käytetään ylikypsää härkää, härän niskaa, mikä me ollaan laitettu eilen valmiiksi. Se on koko yön muhinut. Se on ylikypsä tuote ja katsotaan millaisesta on kyse. Vedetään kahtiin. Siitä näkee, että se on hienosti valmistunut ja on valmista tavaraa. Mutta koska tässä pussissa on tärkeää se, että se tavara mikä me laitetaan sinne sisälle, niin että se ei ole kauhean kostee tai muuten se sammuttaa sen savustusefektin, mikä tuolla uunissa olisi tarkoitus tapahtua. Että sen takia mennään tässä järjestyksessä, ettei lyödä suoraan padasta kastikkeineen pussiin. Mutta joo, pussi siis näin päin ja kamat sisään. Kunnolla sinne. Sitten tärkeä vaihe on se, että laitetaan se kunnolla kiinni, että ne savut tulee pysyä siellä sisällä sitten. Ja tärkeintä tässä on se, että vedetään ensin täältä semmonen sentin siivu ja kiinni ja sitten vielä toisen kerran samalla lailla. Sitten varmistetaan vielä, että varmasti pysyy kiinni. Taitetaan vielä kulmat näppärästi kiinni. No vedetään vielä toinenkin nyt. Ei voi ikinä vetää liian varman päälle. Yes. Sitten tehdään sama vielä tännekin. Kulmaa vedetään sieltäkin kulmat kiinni. Yes. Sitten tulee ne tärkeimmät, eli mennään heittämään tavara uuniin. Ja otetaan siitä. Sitten meillä on uuni valmiina. Siellä on ritilä kuumana. Et tarkoitus on se, että pidetään uuni niin kuumaksi, kun se kotiolois vaan saatte, mikä se on sitten 300 tai 275 astetta, mutta me mennään 250 asteella tänään, koska se on meidän keittiön uuni ja se käy kuitenkin pikkusen kuumemmalla kuin normaali kotiuuni. Meillä on käytössä kuitenkin kunnon kiertoilmauuni, mutta joo, läppästään se sinne. Luutut kiinni, 250 astetta. Ja se olisi tarkoitus, että se olisi siellä sen 15 minuuttia alkuun, että siinä alkaa se savustusefekti, että se rupeaa savustumaan siellä. Ja sitten sen jälkeen, kun se on se 15 minuuttia siellä ollut, niin sitten heittäkää lämpö 250 asteeseen, mikä taas tarkoittaa sitä, että kun se on täällä ollut sen 15 minuuttia, niin mä lasken täällä sen 200 asteeseen, niin ollaan samoilla asteilla. Sitten vaan odotellaan. Yes, eli nyt ollaan venattu se 40 minuuttia, kun se on savustunut tuolla uunissa ja ottanut hyvää makua itteensä. En mausta vielä tiedä, mutta tuoksu on ainakin pirun hyvä, että luotetaan siihen. Sitten avataan vaan pussi, jonka mä kerkesin kyllä repiin äsken. Eli vei pussi auki, kamat sisällä. Tuoksu on loistava. Katsotaan. Se on 10 minuuttia vetäytynyt, kannattaa antaa sen verran vetäytyä ennen kuin pussin avaa. Ottaa vielä vähän lisää makua ja mehustuu siellä kivassa liemessään. Mutta ei mitään, tärkein juttu ensin, eli maistetaan, onko mistään kotoisin.
Ja kuten näkyy, on ainakin ihan ylikypsää kamaa. Lähtee ihan repimällä. Just semmoista, mitä me ollaan haluttukin. Yes. Toimii. Sitten mennään siihen tärkeimpään vaiheeseen, eli syömiseen. Ja mikä sen parempaa kuin tämmönen liha lyödä tortillan väliin. Tehdään siis semmonen. Ja kun meillä on kuitenkin noin iso lihaklöötti käytössä, niin se on aika vaikea saada suolattua kuitenkaan kunnolla muuta kuin päältä, mikä me ollaan se aluksi tehty. Ja vähän hauduteltu sitä liemessä ennen kuin me savustettiin se, niin heitetään vielä tässä välissä, kun se on revitty tonne sen verran kypsää kamaa, että meni ihan helposti repimällä, niin vähän suolaa siihen päälle vielä. Sitten kasataan tortilla, mennään valmis lätyllä, koska ollaan niin pirulaiskoja äijää, ettei todellakaan ruveta mitään leipoa. Et parempaa se nyt tietysti on, kun sen itse tekisi kaiken, mutta me ollaan laiskoja ja meillä on nälkä. Me ollaan käyty tänään salilla, niin meidän tarvii saada äkkiä ruokaa. Eli pääosassa on kuitenkin liha, niin lyödään sitä kaikkein eniten sinne ehdottomasti. Ja sitten pakollinen terveyssuositusten mukainen vihreä pitää tietysti olla. Laitetaan se nyt sinne ihan vaan sen takia. Sitten me ollaan vähän fiksuna miehenä keitelty salsaa, mikä on omenaa ja chipotle chiliä. Perussalsa muuten, mutta pääosassa on omena ja chipotle. Salsaa, sit pitää tietysti olla vähän lisää jotain kivaa settiä, niin lyödään aijolia, eli valkosipulimajoneesi nyt suomeksi, mikä me ollaan dumpattu vähän sahramia, että saadaan väriä. Sitä vähän sinne. Sitten lyödään avokadoa. Avokado toimii aina, ainakin meikäläiselle. Sitten koko jutun pääjehuks vielä tuolta. Limee. Sopii pirun hyvin avokadonkaan. Pudistellaan se, sen verran kun sielu sietää. Sitten katsotaan, tässä on kyllä aika paljon kamaa, että saadaanko me tätä millään ilmeellä edes kasaa helposti. Yes. Ja vielä vähän dumpataan tuonne kamat. Noin. Sitten itse setti paperiin ja sitten tullaan parhaimpaan vaiheeseen syömiseen. Kyllä, parasta. Ainakin tähän hätään. Ja vielä tähän loppuun pakko sanoa, että paras homma kun savustaa, niin on rasva. Eli mitä rasvasempi on se savustettava juttu, sen paremmin savun maku tarttuu siihen. Sen takia esimerkiksi lohi on pirun hyvä savustaa, koska se on rasvainen. Samoin possu ja tämmöiset vähän pitempää haudutusta vaativat ruho-osat, niin kuin naudaltakin, missä on sitä rasvaa sitten jonkun verran. Ja tässä sitä on ihan hyvin. Niin, kyllä maistuu. Ei mitään muuta kuin himas vaan savustelee. Ei ole mitään tekosyytä, ettei ole rilliä uuniin vaan. Moro!